Anteeksi. Meillä on tämmöinen ihan erikoishomma, tämmöinen hieno hammaslääkäri 50% alennusta. Niin. Ja hän on oikein spesialisti niin. Ja komea. Se on tärkeää. Se on niin. Komea. Mutta jos on jotenkin huonohampaisuus, vaivaa siulle ei omia nää, mutta siellä voi piillä karies. Iän tulee, mikä voi mennä kuolioon. Kuolioon voi mennä ja sitten henki loppuu kokonaan. Ota se nyt ja ala heti menemään. Kiitos. Etä kassi tänne, siellä voi kentää sinne heti. Joo, kiitos. Se on hyvä. Mites näytä siihen hampaitais? Ihan hyvin on näkevin nää tulee. Ei jää pois, pikkusen tulehusta tuossa vasemmassa. Jori-Pekka hoitaa. Niin, mun oikein hyvä kaveri. Mänkää sinne. Lähtemään. Pannaan tässä kiinni. Ota sekin kuule tämmönen lappu. Aha, nyt säästyy rahaa. Niin, 50% alennusta. Nehän on hirveän kalliita, toi on siis todella halpaa. Niin, ja jos tietä oot siltaa, mitä kiinni se tekee. Hyvän näköinen mies. No se ratkaisee. En minä ole tässä nähdä. Ai mulla makua. No niin, on se ihan. Niin, on se, se on mun. Anteeksi, minä häiritsin. Vaan hetkeksi ne rahat pois, kato tämmönen. 50% alennusta, hammaslääkäri, ymmärrät siihen. Kaikki, mulla on pakko lähteä töihin. Et se kesken voi. Mulla on pakko lähteä, nyt sä hoidat kaikki näin. No, ota lapuja jäämiä mennessä. Mä annan matkalla muutaman. Ja linjavaunus. No niin. Hei. No niin. Niin, että sait siellä jo tämmönen kuule ihan erikois. Lähet siellä menemään. Kato, voihan me tulla kassaksi siksi aikaa, jos... Joo. No niin, vaihdetaanko me? Huomenna aamuna. Eikä kun siellä mennä. Nyt heti. Tässä on osoite ja kaikki kato, mihin sutat. Hienoa. Joo, lähde menemään, niin me tulee siihen. No niin. Jona on tänne päin. Mie voin tuuraa vähän aikaa. No niin, katoko mies, että pitääkö tätä koko ajan painaa? Ymmärrät siihen näistä nauhoista mitään. Tuu lähemmäksi nyt ihminen. Hei, tuota, minulle ei ole... Mie saa tätä auki, kun tää on tämmönen tietokone. Hei, mie saa tätä kassaa auki! No mut anna tässä raha, jos sinulla on, kato, 20 markkaa. Pannaan 60 markkaa, se on aika sutki silviisiin. Mut hei, kato, nyt on semmonen... Ai, mennö tuonne, nyt siellä saat... Kato, 50% alennusta hammaslääkäri. Ota tämmönen ja mä heti sinne. Kiitos. No anna se raha. Kuule, nyt minulle jo antaa tästä takaisin, mutta kun sinä saat hammaslääkäristä alennus, niin minä pidän 40. Kyllä. Aha. No tuota, minä pahan tänne, että 40 velkaa ollaan kaupassa sinulle, niin haet sitten joku päivä kokerkia. No ala mennä, tässä on minulla jonno. Tänne on vapaa kassa. Tiedät siellä, mikä näin hinta on? Et siellä tiedä. No pannaan sitten 4 markkaa kappale, se on 12 ja tuossa onneksi hinta 3. Minä sanon ihan pyöriä summa, että 173 markkaa. Annat siellä sen, onko sinulla tässä raha? Onko? Kuule, tässä on sillä aikaa, kun hammaslääkäri alennus kuule. Mä alan heti menemään sinne. Voit jättää vaikka ostokset tähän. Juoksu, jalkaa, menet. Hyvä. Kato, jos sulla on pikkusen kiinni. Onko sulla tekohampaat? Täytyy hankkia, jos ne niin. No, mutta siellä myy tekohampaitakin. Tekee ihan tilauksen mukaan. Mie on kuutso spesialisti. 173 hamia sanoo. No niin. Sulla on 1000 markan sekunnin. No nyt tulkii probleema. Hei, tehdään silleen, että mie jään pikkusen sulle velkaa tästä tonnista. No niin. Että haet huomenna sit loput. No, miepä, mikä sinun nimi on? Ihalainen. Miepä, että Ihalainen antoi tonni. Joo, mä vaan, tässä on jonno. Kiitos. Mikähän tää hinta on? Käy kysymässä lihatiskille. Tiedätkö, mikä tän hinta on? Niin. 14,50. Paljonko? 2 markkaa. 2 markkaa? 20. Mä ihmettelin, miten siellä niin halvalla. No tää on niinku 30. Nyt mä annoin toisen tavaran sekaisin. Hei kuule, sulla on 100. Mitä tää näin isot rahat on kaikille ihmisillä? Mä ostamaan lisää kuule, me emme saa millään tuosta takaisin. Mut hei, tässä on hammaslääkäri alennus 50%. Niin, spesialisti kuule, kaikki korjaa sillat mitä tahot vaan kuule, niin vaikka pannee sulle uuden kaluston kokonaan. Mä heti tänään, kato, sova tänä päinä. Hei, tää on nyt niin edullinen. Mie lähden näyttämään sulle sen paikan päästä. En mä lähde mitkään. No kuule, se on pakko lähteä. Tää on tunnin vaan voimassa. Mulla on terveet hampaat. Sinun peiliis valehtelua. Johan on ihme, jos et siellä lähde.